No niin, oikein mukavaa päivää jälleen. Mä olen tällä viikolla antanut koulutuslupauksen. Hashtag koulutuslupaus löytyy tuolta netistä ja sosiaalisesta mediasta. Ja mun koulutuslupaus oli se, että koulutuksesta ei leikata. Itse asiassa 90-luvun lamassa, kun tehtiin vaikeita ratkaisuja silloin Iiro Viinasen ja kumppaneiden johdolla, niin silloin tiedettiin ja ymmärrettiin se tosiasia, että siihen osaamiseen ja koulutukseen kannatti panostaa ja piti panostaa myös niin aikoina. Ja sieltä itse asiassa kasvoi se siemen, mistä me saatiin sitten pitkään nauttia, se suomalainen osaaminen ja menestys, mikä tuli maailmallakin erittäin tunnetuksi. Mun mielestä nyt pitää tehdä sama. Eli tässä taloudellisesti vaikeassa tilanteessa niin koulutuksesta ei pidä leikata, vaan sinne pitää panostaa. Ja se lähtee siitä, että tehdään ensin kunnon varhaiskasvatuslaki. Siellä ne pienet lapset saa sen ensimmäisen siemenen ja varhaiskasvatuslaki pitää mun mielestä laittaa uudelleen valmisteluun ja tehdä se niin, että jokaisen lapsen oikeus varhaiskasvatukseen taataan ja turvataan. Pitää taata myös se, että osaavaa, koulutettua henkilökuntaa on riittävästi ja se varhaiskasvatus tuodaan reilusti 2010-luvulla. Sen jälkeen peruskouluun. Siellä ei ole varaa leikata, sinnekin pitää resursseja ohjata niin, että erityisopetuksessa on riittävästi, mutta myös niin, että lahjakkaatkin oppilaat saavat osansa. Ja mun mielestä aika oleellinen siinä olisi se, että lisätään esimerkiksi valinnaisuutta ja annetaan mahdollisuus jokaiselle oppilaalle oppia jotain uutta jokaisena koulupäivänä. No sen kautta sitten tullaan lukion ammatilliseen koulutukseen. Ja kyllä lukio on sellainen, että se uudistus, mitä nyt on tehty, niin on kyllä liian vajavainen. Ja itse asiassa Raija Vahasalon kanssa sain itse tehdä lukion uudistamisraportti ja siihen kannattaa tutustua. Se löytyy netistä kokoomuksen lukioraporttina ja siinä aika hyvin hahmotellaan sitä, minkälainen on lukio, joka kasvattaa osaajia tuleville vuosille. Ammatillinen koulutus vaatii myös panostuksia ja tämä koko toisen asteen verkko pitää sellaisena, että pääsääntö on se, että toisen asteen koulutus pystytään hoitamaan omasta kodista käsin ja sen takia mä haluan turvata myös maaseutulukioiden tulevaisuuden tai lukio-opetuksen maaseudulla. Korkeakoulut on sitten iso juttu ja siellä on tehty yliopistouudistusta, panostettu ammattikorkeakouluihin, mutta sitä työtä, sitä kehitystyötä pitää jatkaa, sillä meidän pitää olla siinä ihan korkeimmassakin osaamisessa maailman huippuja. Me ei määrällisesti pärjätä esimerkiksi kiinalaisille, mutta me pärjätään sillä, että suomalaiset on jatkossakin maailman osaavin ja paras kansa.